alalla. Jaakko on lisännyt minut kaveriluetteloon. Yes! Mä oon saavuttanut kaiken. Nyt mä voin kuolla onnellisena. Miksi mä ostin scoutin? Jaakko. Fuck. Jaakko. Sinun pitää olla minunkin ystävä, jos olet Eetu. Niin. Eetu, sit jos haluut joskus, niin pelataan sit Minecraftia. Juu, pelataan. Yeah. Oho, Tiedätkö sen armoa isille? tiedän, se on mun kaveri. Mitä siitä? Mäkin haluaisin olla. Katalo. Mä katon sen videon, mutta mun veli sanoi, että mä saa katsoa, koska se jotain nuuskaa. Se on kyllä paha juttu, kunhan lupaat, et koskaan itse ala käyttää nuuskaa. Miksi? Se on huonoksi sun hampaille. Sitä hampaisiin laitet. Oot sä joku hammaslääkäri? On. Saanko lisätä sinut minun Steam-kavereihin? Voimme jutella. Juttele keskenäs. Oh. Käänni. Et viitsisi olla niin ilkeä minua kohtaan. Minusta tuntuu pahalta. Vittu, kestä enää. Mä oon niin loppu. Sä taidat olla kännissä. Kännissä. Saanko olla Jaakon isoveli? Tahtoisin olla. Ole hiljaa, mä en oikeesti jaksa. Jaakko, älä huua. Anteeksi, mutta kuka ärsyttää. Haluaisin vaan pelata sunkaan. Minäkin haluan pelata sinun kanssasi. Mitä pelaamme? Hiljaa! Menkää pois! Älkää ampuko! Jaakko, minä todella pidän sinusta. Haluaisin tavata sinut. Vittu jumala. Tän jumala vittuun nyt oikeesti. No mä en tykkää susta, joten puhu kädelle. Talk to the hand. Servat! Puhu vaimolle. Jaakko, hei. Jumala, älä kuuntele Jumalaa, älä oo vihanen, vaan rauhoitu, hengität syvään, ajattelet kivoja asioita, kuten Fanta, limua ja... Jumalan sana on väärin. Älä usko Jumalaa. Pampali mua kakka.
Eetu sanoi sen, älä kuuntele Jumalaa. Ja jee. haluaisin öljytä sinun. Lopeta, ei! Lopeta! Mutta miksi se? Ai vittu. Oh my god. Oi sie. Modeille tiedoksi mä pistin slow modeen vähän pienemmäksi, niin saa pistettyä vähän useammin. Laittakaa sitten slow modea isommaksi, jos tuntuu, että ei pysy hallinnassa. Jumala, kuinka vanha sä oikein oot, kun nää nyt kyselee tää? Mulla ei ole ihan varmuutta siitä. – 14, muten ne. Ei mitään. Oon mä vähän vanhempi kyllä. Jaakko ei saa vaan tietää.